Nopeiluntos tähän väliin. Tuolla on linkki descriptionissa tämmöiseen F1-kyselyyn, käykää vastaamassa. Eli täällä on 4 kysymystä. Kuinka kauan olet seurannut formuloita? Vastaa tähän. Lempi tallisi, mä pistän McLarenin. Lempi kuljettaja, Norris. Käykää vastaamaan jokaisen tälle se. Ja sitten kirjoittakaa tähän, että kuka näistä kolmesta kuljettajasta on teidän mielestä parhaimpia niin kuin järjestyksessä. Tässä näette esimerkit. Käykää vastaamassa tähän kyselyyn. Autatte mua todella paljon tähän matikassa liittyvässä ABI-projektissa, joten kiitos paljon ja linkki descriptionissa tähän ja nyt mennään videon pariin. Hei ja tervetuloa uuden videon pariin, Soratico25. Ja jos tykkäät tästä videosta, pistäkää videolle tykkäystä, tilkaa noin, jos olette uusia, kommentoikaa mitä ikinä haluatte. Ja muuten käykää ottamassa mut Instagramissa, Twitterissä, TikTokissa seurantaa. Kaikilta löydätte mut nimellä Ratikainen25, linkin descriptionissa. Ja viimeisenä käykää liittymässä mun Discord-serverille ja hyväksykää kaikki säännöt siellä, niin pääsette käyttämään kaikkia oikeuksia Discordissa, mutta mennään nyt itse videon pariin. My Team jatkuu, Monaco GP, tästä tulee mielenkiintoinen viikonloppu. Otetaan vähän Podium Celebration Partia, niin saa vähän moraalia jokainen meidän tiimin jäsen, joten se on erittäin hyvä. Ja meillä on 12,5 milliä. Se on semmoinen raha, että me saataisiin sillä ostettu tai niin kuin Norris takas, puoleksikin kaudeksi takas meille, mutta näyttää siltä, että McLaren on päässyt taas meitä karkuun, joten mä päätin sen, että me tullaan ostaa Facilitiksi. Mutta kysymys kuuluu, että kumpi meidän kannattaa, Chassis vai Aerodynamics? Chassiksella meillä puuttu nimittäin 5 päivitystä, täällä jopa 7, mutta musta tuntuu, että me ollaan moottorissa ihan hyviä, meillä suoravauhtia löytyy, niin se on ihan kova. Niin otetaan Chassis, pistetään tästä 8 miljoonaa sinne, se on aika paljon, meillä on 4,5 miljoonaa tämän jälkeen, joten tää tulee 7. päivä, mitäs kuuta se nyt olikaan. Seuraava kuuta, joten tää tulee ilmeisesti ennen Azerbaidžania, olisiko näin. En ole varma, mutta mennään ajassa eteenpäin ja vielä eventti tähän väliin ja tämän experience Norrikselle, niin enemmän Norris Experiencelle varmaan nyt tekee, kun sitä siltä ei löydy niin paljon. Power Unit, ollaan Ferrarilta saatu lisää päivityksiä, no niin. Sinne on tullut tämmönen. En tiedä mitä se auttaa, mutta ilmeisesti pitäisi suoravauhti olla, vaikka sillä nyt ei Monakossa kauheasti tehdä mitään, mutta McLaren on kyllä päässyt pahasti taas karkuun. Tuo on kyllä vaarallista. Tuo on tosi vaarallista. No niin, vapaa-harjoitukset taas ajettu ja viikonloppu kuiva oikeastaan. Et kilpailussa ehkä voidaan, ehkä nähdä vähän vettä. Toki se todella mielenkiintoisen kilpailusta, mutta kattokaa tätä. McLaren on saanut taas ison päivityksen tänne. Tää ei todellakaan ole hyvä juttu. Nyt me tarvitaan kyllä onnistunut aikaa jo ja sitten isosti, koska tuo McLarenin tilanne ei näytä todellakaan meidän kannalta hyvältä. Mutta skipataan sitten qualifyingin ja kiva, olisi todella kiva, jos saataisiin niitä chassispäivityksiä nopeasti. Ne olisi nimittäin todella tärkeitä ja kaikki spec kolmoselle nyt tarvittaisiin, niin saataisiin lisää päivityksiä ja nää, niin se auttaisi meitä tosi paljon. Saatiin tonni kuitenkin resource pointsia, niin voi olla, että ensi jaksossa ehkä päästään vähän spendailemaan niitä. Lähinnä myös, että miltä nämä tuntuu näissä käännöksissä, niin on nyt se suurin ero, mitä lähdetään testaamaan, varsinkin tuossa ylämäen jälkeen, koska siinähän meillä on ollut aina ongelmia, ainakin viime kausilla. Joten katsotaan, miltä se sitten tänään tuntuu. Että jos se auto kääntyy mukavasti, niin sitten meillä ei ole huolta, mutta jos ei käänny mukavasti, niin sitten on vähän ongelmia, mutta en tiedä. Ihan mukavalta toi nyt tuntui. Mutta on mä sen silti ajanut esim. Time Trialissa nopeampaa, okei, no Time Trialia ei pidä lähteä vertailemaan, mutta kyllä se ihan okolta tuntui, tää meni vähän pitkäksi, mutta onneksi meillä on sitten muuta, onneksi mun vahvin on yleensä kakkossektori ollut. Liam Lawson 1.12.2, Hamilton 1.17. Magnus ja sitten vähän meni pitkäksi toi, mutta ei haittaa. Mukava aika jarrutus ja ensimmäinen kierros saadaan siitä. Paljonko se sitten on? 10.9, no niin. Okei, heti parannusta, 60 jopa,
Nyt on iso kierros. Parannetaan ja heti kärkeen. 10-2. Noniin. Sitten vaan varikolle. Nyt ei voi enää eritä bensa uuteen kierrokseen, mutta vielä voi vetää kuitenkin tommonen fokuskierros tuossa myöhemmin. Ollaan nimittäin tällä hetkellä ollaan kärjessä. Leclerkin puoli sekuntia nopeampia. Ricardo silti meitä parempia. Mutta tossa nähdään, me ollaan silti todella hitaita ykkössektorissa. 40. Ehkä me kuitenkin säästellään renkaita, eikä mennä enää ajamaan uutta kierrosta tässä, koska, no, kuten mä sanoin, säästellään renkaita. Jos vaikka haluatte softeja käyttää kilpailussakin. Ikinä ei tiedä, minkälaista tilannetta tulla näkemään kilpailussa, mutta kyllä rata parantui aika paljon. Nimittäin me tiputtiin vielä kuudenneksi siellä. Alfa Tauria tuli eteen. Kyllä niin kuin tasasta on. Sekunti menee rikki jälleen kerran vasta 20 kohdalla, että todella tasasta on kyllä. Ykkössiä, okei. Se oli upea kierros sitten. Vähän tuossa koko kierroksen aikana mietitin toi Chu, että oliko se itse nopealla kierroksella vai hitaalla, koska ei ainakaan väistänyt meitä. Ja se teki tosta tosi vaikea, mutta kärjessä ollaan ja tippuina ovat Q2:ssa Latifi, Vips, Russell, Magnussen, Piastri ja Gan Yu Chu. Tai Chu Gan Yu. No, Q3:een. Mikäs siellä se sitten on? Se on P4. Aina kun arvaan, se on Ocon, Ricardo, Norris, minä. Norris, okei, tokaks. Okei, siellä on ollut tosi tasasta ja no, me jäähän siitä hieman ja Leclerc taas viides, mutta me saadaan nyt ilmeisesti ulkopuoli, joten tää voi olla vähän mielenkiintoisempi tää startti sitten tässä. Mut tää tekee mielenkiintoisen kilpailun, joten mennään kilpailun pariin. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Esteban Ocon lines up on pole position and P2 goes to Daniel Ricciardo, a strong showing from the Australian. Considering the rest of the grid, we have the flying Finn, Leclerc, Teo Pourchaire and Bottas. Tsunoda, Mick Schumacher, Verstappen and Guan Yu Zhou, Oscar Piastri, Norris, Kevin Magnussen and Russell, Yuri Vips, Latifi, Robert Schwartzman and Lewis Hamilton, Sainz, Tictum, Liam Lawson and Pierre Gasly picks up the final grid slot. And now it's time to head down to the track. Okei, ei ole nyt yhtä hyvä. Norris ottanut 10 lähtöruudun rangaistuksia, joten nyt tarvittaa sitten meiltä hyvä kisa. Mun pitää saada ajettu hyvä kisa tässä. Ja nyt mä vaan mietin, että mikä olisi paras strategia. Kannattaisiko lähteä vaikka hardeilla ja lopettaa softeihin? Olisiko se hyvä vai sitten toisin päin? Millä muut aloittaa? Siellä on mediumi, ehkä meidän ei kannata sitten erottua joukosta. Jos siellä kaikki muutkin käyttää mediumia, niin ehkä mekin mennään sitten mediumeilla, mutta joo, pistetään se tohon. Toki sen rangaistuksen myötä me saadaan sisäpuoli, joka on periaatteessa parempi nytten. Me voidaan yrittää haastaa Ricardo ekaan mutkaan, mutta Ocon on sitä vähän haastavampi. 0,3. Saatiin hyvä. Nyt tässä saadaan vielä hetki odottaa kuitenkin, että loputkin pääsee varikkoruuduilleen ja nyt kyllä tarvittaa sitten oikeasti hyvä kisa. Koska meidän pitää saada se 20 pistettä, että me saadaan ne hyvät rahat. Niin tuo on kyllä paha, jos kyllä Norris tarvittaisi pisteellä vähintään. Ja DNF-t kaikki mahdolliset, niin olisi todella kovat, mutta lähtövalot sammuu ja
Katsotaan kuinka startissa käy. Startti on aika... Eka mutkaan yritin lähteä haastaa Ricardoa, mutta ei. En pystynyt ja... Toki nyt nämä on sitten ne seuraavat mutkat, missä pystytään ehkä vielä haastamaan, mutta... Tarvittaa kyllä iso syöksy, jos haluttaa lähteä tässä ohittaa Ricardo. Ei saa semmoista. Ei saa semmoista, mutta ehkä tähän? Ei. Tää on nyt paha. Bottas viidentenä. Siellä on ollut hyvä. Myös siellä on keltaista lippuukin näkyy vähän. Toivottavasti Norrisilla on kaikki ok. Okei, Norris on 12. Ei ole noussut eikä tippunut sijoituksia, joten ihan ok, mutta... Tärkeää olisi kuitenkin yrittää saada sijoituksia nyt mahdollisimman paljon. Tämä on kyllä oikeasti tämä Monaco tosi paha, kun ei täällä. Täällä ei vaan ohitella. Välit kasvaa tämmöiseksi mukaviksi. Sitten täällä on muutama ohituspaikka kyllä, jos pääsee vaan lähelle ja uskaltaa haastaa, mutta kun niin on hankala päästä kierroksen aikana. Tässä esimerkiksi olisi yksi, jos olisi tosi lähellä, mutta ei olla todella lähellä. Leclerc ollaan taakse saatu aika hyvä ero, että se on niin kuin positiivinen asia. Ja muuten taas sitten Ricard ohi pitäisi päästä, niin voitaisiin haastaa Oconia, mutta ei ole helppoa, ei todellakaan. Kun meidän auto ei vaan pysähy näihin mutkiin, jotenkin tuntuu, että puskee ihan sikana. Ja ulostuloissa paljon ongelmia. Ja mitä mä huomasin, niin meillä on vähän siipikin pikkusen ottanut osumaan, en tiedä mistä, mutta ei todellakaan ole hyvä juttu. No, meillä, vähän, meillä on ilmeisesti vaihdelaatikkokin vähän ottanut jo kulmaa, että pitää jo kohta miettiä sen vaihtamista. Tuo on kyllä paha paikka ottaa Norrisille toi lähtöruutun rangaistukset. Miksi just Monacoa piti ottaa? Olisi ottanut vaikka just sinne Azerbaidžaniin. Me oltais saatu niin hyvät pisteet periaatteessa pakosti, jos Norris ei olisi vaan... Ei kukaan ikinä ota pakollisia tai vapaaehtoisia lähtöruuturangaistuksia tänne. Me ollaan saatu siipeä sen verran damaakin, että se nyt rupeaa vissiin vaikuttamaan. Ei oo hyvä juttu tuo... Turva-auto, please. Turva-auto olisi kova juttu, koska... Se voisi auttaa meitä vielä vähän saamaan vähän noita kiinni, koska nyt meillä on tuo siipi sen verran rikki, että ne ehottaa meitä varikolle, mutta en mä kyllä tuu. Kyllä mä pystyn ajan näillä. Ei, McLaren on vaan päässyt liian kauas. Tää on ihan McLarenin kisa. Vähän kyllä harmittaa nyt, kun katsoo tätä kautta, että just, että se on taas McLaren, jolla on todennäköisesti parempi auto. Kun miettikään, kun se olisi ollut vaikka joku, vaikka esimerkiksi Williams. Koska viime kaudella kaksi viime kautta on ollut ihan McLaren dominointia. Nyt Norris on meillä, mutta nyt Ocon näyttää olevan vähän niin kuin viime kauden Norris. Nyt me sentään ei olla niin hitaita kuitenkaan, että me niin kuin aiheutetaan junaa tuossa meidän takana, koska niinhän meillä on käynyt monesti, että meillä on kunnon juna jäänyt tuohon taakse ja se on ollut sitten ikävää. Et nyt ollaan päästä kuitenkin karkuun takana oleviakin, mutta itse asiassa tuolla kärjessä vaikka McLaren voisi törmätä yhteen. Se muuttaisi tähän kilpailuun vielä niin paljon. Mutta toinen McLaren Ricardo nyt parikolla. Toivottavasti Ricardo nyt jää joidenkin taakse täällä. Ei kyllä sieltä porukkaa tulee muutenkin varikolle. Oi voi, me tiputtais kyllä viidenneksi nyt. Ei sekään kyllä hyvä juttu oo. Mutta pakko siellä varikolla nyt käydä. Ei meillä on muutakaan. Ei meillä ole muutakaan nytte. Saahan tehdä sitten töitä se, että päästäis näitten ohi, mutta... Hyvä stoppi. Ehkä voidaan päästä Bottaksen eteen. Ai että mikä ulostulo. Oli muuten täydellinen. Päästiin sen tämän Bottaksen eteen, niin jotain hyvää. Nyt pitäisi sitten saada vaan Leclerc kiinni.
Kyllä me hieman koko ajan otetaan Leclerciä kiinni. Että niin kun, se on positiivista, mutta ei me oteta kyllä tarpeeksi. Kyllä se pitäisi olla paljon suurempi tuo ero, että niin kun, ero, että mitä me otetaan kiinni, kun että se on tää vikasektori ja ykkössektori, missä me jäähän kakkosektori on sitten ihan meidän, mutta onko säätä? Ei vettä. Siis vesisade olisi kyllä kova tähän Monacoon vielä. En tiedä, vaikuttaisiko se mitenkään, mutta taitaa vähän näyttää siltä, että tänään ei kyllä tulla saamaan mitään bonusrahoja. Niin valitettavaa kuin se on, niin ei saa sitä yli miljoonaa. Me tarvittais, että me tarvittais toi Norris tohon kuudenneksi tällä hetkellä. Jos mä nousen tästä vielä Leclerkin ohi, niin sit vaikka seitsemänneksi, mutta kyllä siellä näyttää Norriksellakin sen verran olevan ongelmia tuolla muiden takana, että sitä vaan en ymmärrä, minkä takia piti Monacoa ottaa ne lähtöruuturangaistukset, sitä vaan en ymmärrä. No, viimeinen kierros lähtee ja voi kyllä sanoa, että oli taas hieman tylsäkkä kisa, että toi meidän siiven rikkomisen takia niin McLaren pääsi karkuun ja meidän varikkostoppikin meni silleen, että ei pysytty Leclerkin eessä. Leclerc pääsi meidän eteen ja tämän takia meidän podiumsijoituskin menee siitä. Ei saa sponsorirahoja, ei mitään, niin Monaco viikonloppu halutaan nopeasti unohtaa. Edelleen en ymmärrä sitä, minkä takia Norriksenkin piti nyt ottaa niitä lähtöruuturangaistuksia, koska Norris olisi voinut tuoda meille ehkä mahdollisimman podiumin, mutta ei tullut. Ei saa hyviä rahoja tältä viikonlopulta, valitettavasti, mutta Azerbaijan on sitten uusi kilpailu ja siellä meillä on yleensä ollut vähän enemmän menestystä, joten toivottavasti tullaan näkemään siellä sitten vähän parempi kilpailuja. Nyt meillä on jo siipikin ihan rikki, niin turha jatka, mutta Ocon voittaa taas kilpailun. Oconin on kyllä hyvää kunnon dominointia ollut, että ei ole hyvä juttu meidän kannalta ja Ricardo on toinen ja Leclerc Williamsilla kolmantena. Onko Leclerkin toinen podiumi tällä kaudella, että ekan kisan jälkeen, minkä se voitti, niin ei ole tainnut olla podiumilla, jos nyt en ole ihan varma, mutta me tullaan siellä 4, 12 pistettä. Eipä muuta sanottavaa. Ocon, Ricardo, Leclerc, Raatikainen, Bottas top vitosessa. Bottaskin saa Alfa Romeolle aika hyvät pisteet, Verstappenkin pistelee. Keskeyttäjiä ei nähty tässä kilpailussa, jotenkin niinku tässä kilpailussa ei oikein tapahtunut mitään. Nyt on Ocon ja mun ero 26 pistettä. Tää on paha. Ricardo ohittaa siellä Norriksen. Ei tääkään hyvä juttu oo. Konstraktoreissa McLaren on mennyt meitä karkuun. Alfa Romeo myös ohittaa Ferrariin. Azerbaijanista sitten, että toivottavasti saa aina Azerbaijanin myös tehty niitä chassis-päivityksiä, niin auttaisi meitä mahdollisimman paljon. Mut jos tykkäsit videosta, pistäkää videot tykkäystä. Tilatkaa kanava, niin ette missaa tätä neloskautta MyTeamissa. Ja näin. Se oli Raatikainen25. Nähdään seuraavan striimin kautta videon parissa. Heipä hei!